Suomi tarvitsee kestävän ruokajärjestelmän strategian. Sen on oltava yhdessä valmisteltu ja tutkimustietoon perustuva. On päästävä järjestelmään, joka on huoltovarma, turvaa hyvän ravitsemuksen myös kriisioloissa ja joka on ilmaston, luonnon ja terveyden kannalta kestävä. Nykyisellään ruokajärjestelmän hallinnointi on pirstaloitunut eri hallinnon aloille ja yhteinen suunta puuttuu. Suomi tarvitsee kestävän ruokastrategian, koska väestön terveys ja ympäristön kestävyys edellyttää nykyistä kasvispainotteisempaa ruokavalioa. Lisäämällä kotimaisten palkokasvien viljelyä ja käyttöä me voidaan edistää tätä muutosta. Kohtuullisen pienetkin muutokset ruokavaliossa vaikuttavat positiivisesti ympäristön tilaan ja väestön terveyteen, erityisesti jos me saadaan suurin osa suomalaisista mukaan tähän muutokseen. Muutos vaatii toimia niin elinkeinoelämässä, politiikassa kuin meidän jokaisen ruokalautasella. Suomi tarvitsee kestävän ruokastrategian, koska maatalouden tuotantotapojen kääntäminen ilmasto- ja vesistöystävällisiksi sekä maaperän kasvukuntoa ja luonnon monimuotoisuutta parantavaksi edellyttää paitsi maatalouspolitiikan uudistuksia, myös muutoksia yritysten toiminnassa ja viljelykulttuurissa. Esimerkiksi keinolannoitteita voidaan korvata palkokasvien biologisella typen sidonnalla ja kierrätyslannoitteilla. Suomi tarvitsee kestävän ruokastrategian, jotta alan toimijat, tuottajista kuluttajiin ja teollisuudesta kauppaan voivat kehittää ruokajärjestelmää pitkäjänteisesti ja rohkeasti eteenpäin. Poikkitieteellinen tutkimus auttaa arvioimaan vaihtoehtoisia kehityssuuntia, niiden oikeudenmukaisuutta ja kestävyyttä. Monipuolisilla poikkihallinnollisilla toimilla voidaan tasapainottaa siirtymää ja tukea viljelijöiden sekä kuluttajien muutoskyvykkyyttä. Sillä epäreiluin muutos on tekemättä jätetty muutos.